Ja seuraava aihe meillä on sitten kaste. Ja että onko se nyt sitten oikein liittää ihan syljivauvoja kirkkoon? Minut itsekin kastettiin pienenä ja se oli, en nyt sitä paheksu niin, mutta se oli joka tapauksessa väärä päätös, koska minä sitten korisin sen vanhempien päätöksen sitten aikuisin jälleen erosin kirkosta. Mutta tästä aiheesta nyt pitää seuraavan alustuksen Liljata minulle. Mä aloitan tämän oman monologini vähän kiertokautta. Kun mä olin ehkä 3-4-vuotias, mä olin päiväkodissa Vantaalla. Tämä on ollut jotain 80-90-luvun vaihdetta suunnilleen. Ja äitini sai puhelun kotiin. Vihaisen puhelun tarha tädiltä, jossa hän sanoi, että olen häirinnyt opetusta siellä, ollut häirikkö ja ilmeisesti tuottanut pahaa mieltä muille lapsille ja näin poispäin. Ja siinä meni hetki äidillinen ymmärtää, että missä tästä oikein on kyse, koska mä oon aina ollut hyvin kiltti lapsi, hiljainen ja pohtiva, en ikinä riehuva tai näin poispäin. Ja siinä hetken keskustelun jälkeen ilmeni, että syy siihen, miksi kyseinen tarhatäti oli tuohtunut, oli se, että hän oli pitänyt ikään kuin luentoa selkeästi alle kouluikäisille lapsille siellä siitä, että miten Jumala loi maapallon ja näin poispäin, ja miksi meidän tulee olla Jeesukselle kiitollisia. Ja ilmeisesti, en itse siis muista tapahtunutta, mutta olen siellä huutanut ääneen, että ei kun se oli Big Bang. Tästä syystä sitten koko perhe vietiin puhutteluun aiheesta ja näin poispäin. Mä oon siis itse perheestä, joka ei silloin minun syntymähetkelläni yksikään jäsen kuulunut mihinkään uskontokuntaan Suomessa. Eli tavallaan lähtökohtani on ollut hyvin, hyvin uskonnoton. Se on asia, joka ehkä, tai ylipäätään uskontokäsitteenä valkeni mulle hyvin hiljalleen elämäni aikana, koska sitä ei oikeastaan ikinä lähdetty syvemmälle kotona käsittelemään. Todettiin kyllä, että on paljon ihmisiä, jotka uskoo kaiken näköisiin asioihin, mutta siinä ei ikinä ikään kuin annettu semmoista omaa paikkaa maailmassa niin kuin lapselle siinä, että mitä tarkoittaa olla uskonnoton ja mitä se saattaa tuoda mukanaan. Kun mä olin ala-asteella, tai aloitin koulun Vantaalla myöskin, niin kävin siellä 2 vuotta tämmöistä ala-astetta, jossa oli koulurehtori oli ollut tekemässä tämmöistä uskonnon opetuskirjaa ja oli tästä sitten hyvin ylpeä. Ja hän oli siitä sitten niin ylpeä, että hän oli kieltänyt elämänkatsomustiedon koko koulusta, vaikka siihen tavallaan olisi ollut tarpeeksi lapsia silloisten säädösten mukaan, että se olisi pitänyt järjestää. Samalla koulussa kyllä vallitsi muutenkin hyvin vahvoja uskonnollisia perinteitä, koska osa opettajista oli hyvin, hyvin, hyvin vanhoja, eläkeiän ylittäneitä osa. Ja meillä oli siis säännöllisesti joka keskiviikko oli Jumalan palvelus. Siellä laulettiin vähintään tunnin verran virsiä. Siis vähintään. Joka keskiviikko. Ja joka ruokailun yhteydessä, en muista oliko silloin mitään tämmöistä kuin välipalaa, mutta ainakin kerran päivässä saatiin se hernekeittoannos tai mikäli, ja silloin oli pakko lausua ruokarukous ja sitä oikein valvottiin. Silloin tässä iässä ei oikein osannut hahmottaa sitä, että mitä tässä tapahtuu. Että miksi ympärilläni ihmiset käyttäytyvät oudosti ja odottavat minulta asioita, jotka on täysin älyttömiä omasta lähtökohdastani. Ja sitten tavallaan, jos teen jotain, joka poikkeaa siitä tietynlaisesta sosiaalisesti asetetusta normista siinä kyseisessä tilanteessa tai siinä rakennuksessa tai kouluyhteisössä, niin minut ikään kuin sosiaalisesti eristetään siitä.
että minusta tulee outo lintu, ulkopuolinen, toinen. Tätä kautta, tästä taustasta, niin on sitten elämäni siirtyessä eteenpäin näistä ajoista enemmän alkanut pohtimaan sitä, mikä on kasteen funktio ja miten se liittyy uskonnonvapauteen. Mikä on uskonnonvapaus, mitä on uskonto ja miten kaikki nämä nivoutuu yhteen suomalaisessa yhteiskunnassa, jossa minusta nyt eniten on kokemusta. Kastehan itsessään on, jos lähdetään historiaa miettimään, niin alun perin, jos nyt kirjoituksiin on uskominen, ollut hyvin erilainen rituaali kuin se, mitä tällä hetkellä evankelis-luterilaisessa kirkossa käytetään. Jos lähdetään Johannes Kastajan, siis kristillisestä tästä mainstream-perinteestä tarkastelemaan, niin käyttämään tapaa analysoimaan, niin kyse oli siis siitä, että käytännössä viedään ihminen, pää viedään veden alle siihen pisteeseen niin kauan, että hän käytännössä on hukkua. Eli siinä ikään kuin, jos tieteen näkökulmasta haluaa lähteä tarkastelemaan asiaa, on kyse siitä, että aiheutetaan tämmöinen NDE, eli Near Death Experience, miten se nyt suomeksi kääntäisikään, mutta siis kuoleman tapainen kokemus ihmiselle, jossa aivot virittyvät tietynlaiseen moodiin. Vähän samaa tapaa kuin ehkä jos näissä trooppisemmissa olosuhteissa kasvavista kasveista tai sienistä valmistetuista rohdoksista, niin jotkut käyttää tahallaan. Mutta samantapaisia kokemuksia. Sitten pikkuhiljaa kirkon institutionalisoituessa niin on alettu ikään kuin keksimään tämmöisiä helpompia ja kätevämpiä keinoja sitten ikään kuin suorittaa se symbolisesti sama proseduuri. Ja sitten niin kuin vuosi vuodelta se, ja etenkin kun on pidetty kirkolliskokouksia aikoinaan ja päätetty ikään kuin tulevaisuuden linjauksissa, niin se on aina vähän pesiytynyt pois. Baptistit on tietääkseni ainoat, jotka vielä yrittää edes etäisesti soveltaa tätä ikään kuin historiallisen kastamisen perinnettä. Mutta siitä on tullut, tai se on trivialisoitunut eräänlaiseksi pelkäksi symboliksi, jossa lapsi hyväksytään osaksi uskonnollista yhteisöä, mutta se ei pelkästään rajoitu siihen, vaan siinä on uskonnollisessa viitekehyksessä hyvinkin syvällinen tämmöinen niin kuin merkitys. Eli se on erilaista lapsen suojelua pahuudelta ja pahoilta hengiltä ja yritetään taata mahdollisimman varhaisesta vaiheesta Jumalan suojelus lapselle ja näin poispäin, ja ettei nyt vahingossakaan päätyisi jonnekin helvettiin. Ehkä uskonnottoman näkökulmasta tämä kaste saattaa olla hyvin erikoinen rituaali. Sitä on vaikea silleen suhteuttaa mitenkään siihen oman kokemukseen, etenkään jos ei satu niin kuin muuten vaan uskomaan johonkin tämmöisiin pahoihin paikkoihin, ylipäätään kuoleman jälkeiseen elämään. Mutta näin. Jatkan vähän niin kuin Suomen kannalta näitä implikaatioita, mitä kaste käytännössä, miten sen seuraukset ilmenevät. Kun tosiaan kävin sitä ala-astetta, missä oli tämä kyseinen rehtori, mä muistan sen uskonnon opetuksen. Mä oon siis ollut 7-8-vuotias suunnilleen. Eli siinä on niin kuin ikään kuin institutionalisoidun uskonnon opetuksen ihan ensiaskeleet. Ja silloin se opetus oli jo niin tunnustuksellista, että joka tunti minulta tivattiin, että hyväksynkö nyt Jeesus Kristuksen sydämeen ja näin poispäin, ja vastasin siihen toistuvasti, että en. Eli minulle yritettiin ikään kuin tehdä eräänlaista niin kuin kasteen tapaista proseduuria, koska ilman sitä ilmeisesti en olisi jotenkin ihminen tai minulla ei olisi ihmisarvoa tai näin poispäin.
Ja tämän seurauksen, että mä toistuvasti kieltäydyn tästä, niin minut passitettiin joka ikinen uskonnonopetustunti rehtorin kanslian haukuttavaksi. Rehtorille ei edes kerrottu, mistä on kyse, vaan se oli tämmöinen koulun tyypillinen tapa, että sinne vaan passitetaan. Pitää seistä rehtorin kanslian ulkona olevan kellon alla ja odottaa, että tullaan haukuttavaksi. Pienenä lapsena tietenkin tätä ei hahmottanut, että tässä on mitään outoa, koska pieni lapsi ei ymmärrä omia oikeuksiaan ja on tavallaan täysin niiden aikuisten armoilla, jotka niin kuin toimii erilaisina auktoriteetteina. Sitten Helsinkiin muuttaessani ala-asteella, kolmannes koululuokka suunnilleen, niin siellä olikin tämmöinen kuin elämänkatsomusoppi, tai oli näitä tunteja. Ja se tuntui aluksi semmoisena suurena helpotuksena, että tavallaan että nyt tässä on ikään kuin oma viiteryhmä, että ei ollut ikään kuin se ainoa enää. Mutta siinä kävi kuitenkin niin, että se ryhmä leimautui nopeasti tämmöiseksi outojen ryhmäksi, joka ikään kuin piilotetaan sitten niiltä muilta häiritsemästä sitä niin kuin oikeiden ihmisten niin kuin elämää, eli uskonnonopetusta. Ja luokkatoverit usein sitten tivas, että mitä ihmeen vikaa meissä on, kun meitä oli vissiin omalla luokallani kaksi, jos oikein muistan. Niin tivasivat aina kovaan ääneen sitten uskontotuntien jälkeen, että mitä ihmeen tyyppejä te olette ja miksi te olette täällä. Ja sitten tuli esiin tämmöinen tyypillinen argumentti, että jos teitä ole kastettu, niin eihän teillä ole nimeä. Tämä on huvittava vanhempien ilmeisesti näihin kyseisiin lapsiin istuttama ajatus siitä, että nimi olisi jotenkin niin kuin alun perin tai keksitty ikään kuin kasteen yhteydessä. No, se ei rajoittunut pelkästään ehkä oppilaisiin tämä toiseuden kokemuksen aiheuttaminen, vaan siihen alkoi osallistumaan opettajatkin. Mä muistan tämmöisen välikohtauksen, jossa koulun rehtori, joka nyt noin muuten oli ihan silleen perusmukava ihminen, niin yhtäkkiä alkoi koulun käytävillä julkisesti ja äänekkäästi haastamaan ikään kuin sitä omaa maailmankatsomustani ja sitä, että minua ei ole kastettu. Semmoisesta ikään kuin, ei välttämättä tahallisesta julkisen häpäisyn näkökulmasta, mutta kuitenkin niin, että siinä vähätellään sitä lapsen ikään kuin taustaa ja ajatusmaailmaa ja kyseenalaistetaan se oikeus siihen, että lapsi saa olla sellainen, mikä hän on edes perhetaustaltaan. Ja tämä olisi varmaan ollut vähän erilainen tämän rehtorinkin mielessä tämä tilanne, jos minä olisinkin sattunut olemaan vaikka muslimilapsi tai ortodoksisen kirkon lapsi tai juutalainen. Muslimeja meillä ei siinä koulussa ollut, mutta oli yksi ortodoksi oppilas ja ainakin yksi juutalainen myöskin. Mutta ilmeisesti meistä tuli tavallaan meistä ei-kastetuista uskonnottomista tai johonkin uskovista lapsista tuli erilaista vapaata riistaa siinä kouluyhteisössä. Eli ilmeisesti suomalaisessa perinteessä niin jossain määrin tämä kaste itsessään symboloi muutakin kuin sitä, että otetaan osaksi sitä uskonnollista yhteisöä, vaan se liittyy ilmeisesti myöskin siihen, miten uskonnollisen yhteisön sisäiset kohtelevat sen ulkopuolisia. Siinä on sellainen rajanveto ikään kuin meidän ja heidän välillä. Mä johtaisin tästä ehkä tämmöisen niin kuin keskeisen viestin, että näitä ylipäätään uskonnollisia perinteitä, mitä Suomessa sovelletaan, ikään kuin itsestäänselvyyksinä. Suomalaiset ei ole niin kuin maailmanlaajuisesti katsoen mitenkään erityisen uskovaista sakkia. Täällä on tämmöistä niin kuin perinnekristillisyyttä ja lauletaan se suvivirsi kerran vuodessa ja ehkä käydään joulukirkossa, mutta keskimäärin täällä ei ole mitenkään hirveän vahva tai ainakaan näkyvää semmoista niin kuin palvonta- tai rituaalimenokulttuuria, mitä monessa muussa maassa on, etenkin katolilaisissa maissa. Ja mä johtaisin tämän keskustelun just näistä perinteistä ja suvivirjestä siihen, että tai pois siitä suvivirjasta. Mä katson, että se on savuverho, joka ikään kuin vedetään, tämmöinen esiriippu, joka vedetään tämän koko kokonaisuuden eteen ikään kuin piilottaakseen ja harhauttaakseen sitä väittelyä siitä, mistä on kyse.
kouluyhteisöstä ja ylipäätään muissa tämmöisissä jopa harrastuksissa saattoi tulla tämä vastaan, niin oltiin jatkuvasti näkyvästi poissuljettuja. Meistä tehtiin toisia siinä yhteisössä. Ja sanoisin, että tämän koko keskustelun kääntäminen uskonnollisten tahojen osalta suvivirsi väittelyksi on näiden toiseuskokemusten ja kiusaamis- ja häpäisykokemusten kokeneiden kokemusten vähättelyä. Siis aivan julkeeta sellaista, aivan törkeetä. Koska meillä on jatkuvasti tapahtuvaa tämmöistä toiseuttamista, täysin institutionalisoitua toiseuttamista ja häpäisyä meidän koulujärjestelmässämme ja muutenkin yhteiskunnassa. Mun piti lähteä selvittämään ikään kuin ennen kuin mä tulin tänne, että pitääkö nämä mun kokemukset uskonnottomana tai kastamattomana paikkansa nykypäivänä. Tästä on kuitenkin ehtinyt vierähtää pari vuosikymmentä melkein, niin ilmeisesti piti. 28.3. oli muistaakseni Ylen tai Hesarin verkkouutisissa tämmöinen katsaus siihen, että jossa myöskin oli Helsingin vapaa-ajattelijat oli muistaakseni kommentoinut, jossa käytiin läpi erilaisia uskontoperinteitä, mitä ympäri Suomea sovelletaan. Ja siinä ei Helsinkiä mitenkään erityisesti käyty läpi, mutta siinä Pohjois- ja Etelä- ja Länsi- ja Itä-Suomesta etsittiin kouluja ja vähän käytiin katsomassa, että millaista se arki siellä on. Niin kyllä se oli juuri tällaista. Usein kun mä puhun näistä asioista, niin monet ikään kuin silleen hämmästyy. Etenkin ehkä täällä pääkaupunkiseudulla, että miten tuommoista on voinut olla olemassa. Mutta se on ilmeisesti todellisuutta vielä suuressa osassa Suomea. Suomen laki ei velvoita kouluja nykymuotoiseen uskonnon opetukseen tai tämmöiseen niin arvojen upottamiseen lapsiin liittyen siihen uskonnolliseen yhteisöön. Päinvastoin Suomen laki määrää kaikille iästä riippumatta oikeuden olla harjoittamatta uskontoa. Ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on vielä linjannut asiasta niin, ettei sitä vakaumusta tarvitse tuoda ilmi. Eli se on ikään kuin yksityisasia se, mikä se vakaumus on tai onko sellaista ylipäätään. Usein suvivirsikeskustelussa sanotaan sitä, että tähän on helppo järjestää niin tällaisten uskonnottomien lasten tai muiden uskontojen lasten edustajien ikään kuin osallistumattomuus tähän uskonnolliseen aamunavaukseen tai joulukirkossa käyntiin tai näin poispäin sillä, että poistutaan siitä fyysisesti. Mutta se itsessään pelkästään se, että on salissa yksi ihminen lähtee sieltä pois, kaksi ihmistä, kolme ihmistä lähtee sieltä pois, on jo itsessään niin näkyvä ja huomiota herättävä tämmöinen esille tuonti siitä, mikä se katsomus on, että käytännössä, jos ihan silleen tiukasti lähdetään tulkitsemaan, niin tämmöiset käytännöt on laittomia. Jos tosiaan siis perustuu lainsäädäntöön muutenkin, niin tämä nykykäytäntö on perustuslain vastainen. Mä haluaisinkin, että kun täältä tavallaan lähdetään, että seuraavan kerran, kun tulee vastaan tämmöinen suvivirsiargumentti tai siitä, että nyt ollaan sortamassa suomalaista perinnettä ja näin poispäin, niin suvivirren sijaan ja ehkä jopa uskonnonopetuksen pakollisuuden sijaan puhuttaisiin tämmöisistä lainvastaisista, toiseuttavista rakenteista ja koulukiusaamiselle altistamisesta, joskus jopa opettajien taholta, mikä tähän koko kuvioon sisältyy täysin rakenteellisesti. Sitä on hyvin vaikea kitkeä pois semmoisesta rakenteesta, mutta meillä on kuitenkin, meillä on nämä vahvat perinnepuolustajat, mutta mä sanoisin, että se perinteisiin vetoaminen, joka sitä paitsi on argumentointivirhe jo itsessään, niin on tämmöinen savuverho, jolla yritetään ikään kuin peitellä sen nykykäytännön, joka ei edes ole siis oikeasti hirveän perinteinen kristillisessä niin kuin dogmatiikassa, niin peittelynä. Siinä vaiheessa, kun mä olin ehtinyt lukioon, mä olin paremmin perehtynyt näihin asioihin ja etenkin oikeuksiin,
musta tuli eräänlainen kapinallinen, joka järjesti muun uskoisten ja uskonnottomien ulosmarsseja, järjestettyjä ulosmarsseja silloin, kun aamunavauksissa tuli vastaan jotain tämmöistä uskonnolliseksi tulkittavaa sisältöä, mitä oikeastaan oli aika usein. Meillä oli myös jostain syystä meidän lukiossa oli tämmöinen uusi herätyskristillinen liike, joka oli Amerikasta täysin niin kuin tuotu maahan, ja he saivat siellä erityisoikeuksia pitää kaiken maailman ihmejippoja ja jakaa lehtisiä kouluissa ja pitää aamunavauksia itse, mutta mitä tämmöisiä etuoikeuksia kenellekään mulle suota, etenkään muille uskontokunnille tai uskonnottomille etenkään. Mutta ehkä tämän takia musta tuli poliitikko ja ehkä tämän takia mä oon täällä puhumassa tämmöisistä asioista ja kirjoitan välillä ehkä turhan vihaisia kirjoitelmiakin aiheesta siitä, mitä tarkoittaa olla kastamaton. Kiitos. Aika paljon kiitoksia, Lilja. Ja jälleen sama kysymys toistuu, että mitä ajatuksia tämä herätti panelisteissa? Musta tää oli ihan, mun on pakko kysyä, että mikä koulu tämä oli, missä se Vantaalla oli, koska mä olin myös Vantaalla koulussa tuohon noihin aikoihin ja ei siellä ollut tuommoista. Mikä koulu? Missä päin? Se kyseinen koulu, se ensimmäinen niistä oli Martin Laakson ruotsinkielinen ala-aste. Okei, selvä juttu. Joo, lähdetään vaikka sieltä päin liikkeelle. Onko mitään? Jaetaan mikrofoni yhä. Mä oon ollut itse 5 vuotta koulussa, peruskoulussa opettajana, ja mulle tuli monia muistikuvia. Kiitos hyvin paljon ajatuksia herättäneestä alustuksesta. Mä muistan yhdenkin tapauksen, jossa vanhemmille lähetettiin sitten lupalappu, oli joku uusi asetus tullut, ja lähetettiin lupalappu sitten, että mihin kaikkeen lapsi saa osallistua. Kyllä se oli erityisesti uskonnollisissa tilaisuuksissa, siinä oli eroteltu ja eritelty, ja vanhemmat ei kerta kaikkiaan tiennyt eikä osannut vastata niihin lupalappuihin. Ja sitten opettajat soittelee perään, jotka nikäiset tolkkuu niistä lappusista, että se oli kyllä surkuhupaa. Ja mun täytyy sanoa, että kun mä oon itse sitä mieltä, että ne uskontotunnit ei saisi erottaa lapsia. Siellä on itse nähnyt, että on ollut paljon hämmennystä ja eri puraa ja semmoista, mitä mä sanoisin, kaikkia epäilyjä, koska liikkuu huhuja, mitä muiden uskontotunneilla tehdään ja mistä siellä keskustellaan, miksi me ei saada olla yhdessä, niin kyllä mä itse koen sen hyvin hämmentävänä ja porukkaa niin kuin rikkovana ne käytänteet, varsinkin kun elämänkatsomus tietotunto oleva rangaistus, se pidettiin maanantaina illalla myöhään, kun kenelläkään muille ei ollut enää tunteja. No, mulla on lähinnä tuohon kasteeseen liittyen, että jos lähdetään siitä, että lapsi, jos on poliittisen puolueen jäsen, niin se pitää täysi-ikäisenä uusia se sopimus. Mutta kun lapsi kastetaan, niin sopimus on luonnostaan jatkuva, eli et itse irtisano sitä. Ja tällä hetkellä kuitenkin mun mielestä muutostahan on tulossa siinä, että alle puolet helsinkiläisvauvoista enää kastetaan. Elikkä kohta on enemmistönä muun uskoset tai uskonnottomat. Niin kyllä mä uskon, että se alkaa pikkuhiljaa näkymään. Mutta pakko sanoa silleen, että mä nyt on aika matala profiilia pitänyt tietyissä paikoissa omista ajatuksistani, mutta sitten onnistun työpaikan ruokakeskustelussa kertomaan, että meidän lapsia ei ole kastettu. Niin ensimmäinen kommentti oli, että multa kysyttiin, mutta voi herran jestas, että miten ne on voinut sitten saada nimensä? Että tää on nykyään vielä ihan nykypäivää, että kerroin vaan, että hyvin paljon helpompaa mennä maistraattina, että vaikein hommalle keksiä ne nimet. Mutta se, että tavallaan mun mielestä tää, ehkä tää pikkuhiljaa alkaa nyt ihmisille muuttua tää asenne, koska ennen varmaan on myös peloteltu justiin tällä kuumalla paikalla, että jos kumminkin varmuuden vuoksi ainakin pelataan nyt kunnolla lapselle. Mutta se, että esimerkiksi me juteltiin että kotona, että koska ei me voida kertoa mihin uskonto meidän lapset haluaa kuulua, jos haluaa kuulua mihinkään, niin me ei myöskään voida kastaa. Ja varsinkin, jos emme itsekään nyt siihen sitä edes haluta kannattaa, mutta myös se, että lapset päättäköön itse. Heidän ei tarvitse olla jumalattomia myöskään, jos ei siltä tunnu.
No, mä olen jättänyt puoluekokoukselle aloitteen myös tästä aiheesta, että lasten pakkoliittäminen uskonnollisten yhdyskuntien jäseniksi on lopetettava. Ja mä itse tulen maalta. Mä olen Viitasaarelta kotoisin, eli pieni maalaiskaupunki Keski-Suomessa, että niin kun todellakin nämä kokemukset, mitä tässä kuvattiin, on kyllä todellisuutta vielä nykyäänkin. Ja siihen aikaan, kun mä itse kävin koulua, niin ei edes puhuttu siitä, että joku voisi opiskella jotain elämänkatsomustietoa. Se oli niin aivan täysin ennen kuulumatonta, että eihän sellaista voi ollakaan. Et nyt sen täällä on päästy jo siihen, että on niitäkin ryhmiä. Mutta kyllä se syrjintä on tosi ilmeistä edelleen, että kyllä siihen asennemuutokseen on vielä matkaa. Joo, kiitos Lilja erinomaisesta puheenvuorosta, joka nosti myös tämän tilanteen kouluissa esiin. Ja varmaan tilaisuuden loppupuolella vielä palataan tähän kouluteemaan. Mä toteaisin tästä kasteesta, että Vapaaehtelijoiden liitossa olemme viime aikoina myöskin tässä kysymyksessä kohdistaneet kuitenkin se pääkritiikin valtioon. Et koska kuitenkaan sitä lähellä kuolemaa kokemusta harvemmin näin vauvoille tuota aiheutetaan, eikä aina flunssaakaan sillä kylmällä tai jollakin vedellä, niin että siis se sinänsä ei ole ehkä tämmöisenä rituaalina niin paha, mutta sitten se, että se lapsi merkitään väestörekisteriin ja sen ikään kuin siihen lyödään uskonnollinen leima. Et Suomessa ei onneksi kuitenkaan passiin merkitä niin kuin joissakin maissa. Ja sitten edelleen, että valtio sitten, tietysti se liittyy tähän kouluun, eli sitten on pakollinen uskonnonopetus siitä joka tapauksessa. Ja helposti myöskin muissakin yhteyksissä tulkitaan. Niin tämähän on juridinen juttu. Se ei ole niin kuin kirkon vika siinä mielessä, että paitsi että totta kai he niin kuin haluaa sitä, mutta sehän on myös se, että se on niinku se, niinku tavallaan, että kenen vika on, jos susi syö lampaita. Että onko se paimenen vai suden vika. Että sehän on, niinku, anteeksi tämmöinen vertaus, mutta siis kuitenkin, että sehän on, kirkollahan on lähetyskäsky ja totta kai se niinku toimii. Ja onhan puolueetkin tekee oman toimintansa, en tiedä, mutta ehkä he kannattaa sitä pakkojäsenyyttä vauvoille joka tapauksessa. Mutta että se sitten niin kuin valtio sallii sen. Ja sitten vielä kolmas kysymys on tietenkin tämä verotusoikeus, että sitten lapsille voi olla myös veroja eri kautta ja viimeisesti kuitenkin sitten myöskin ei pelkästään lapsilla, vaan sitten kun täyttää 18 vuotta, vaikka eroaisi, olisi täyttänyt vaikkapa tammikuun ensimmäinen päivä 18 ja olisi heti toinen päivä tammikuuta kiirehtinyt eroamaan, niin joutuu kuitenkin maksamaan sen kirkollisveron koko siltä vuodelta, jona on 18. Eli tässä mielessä toi nyt tämän toisen näkökulman, tämmöisen juridisen ja vähän tylsemmän näkökulman, kun tuossa tuli myös tätä inhimillistä juttua niin kuin koskettavalla tavalla. Niin. Mutta en nyt halua sanoa, etteikö kirkkoakin pidä kritisoida, koska se kuitenkin vaatii ja ajaa tätä ja lobbaa ja puolustaa oikeuksia, mutta viittaisin nyt näihin poliittisiin päättäjiin, että valtio tässä kuitenkin on se, että itse niin kuin pidän tavallaan isompana vastuullisena niin, kaikkia eduskuntapuolueita, jotka ei toimi tämän tilanteen muuttamiseksi. Joo, oikein hyvä. Tästä on hyvä jatkaa. Tiedä, pidetäänkö joku pieni tauko tuossa vaikka tämän seuraavan alustuksen.